kunnolla. Ja sitten se niinku... Ja tää saatiin nauhalle, jes! Tää lähtää nelosen Oscarin kotiin. Varmasti oli kiinni. En tiedä miten se pyörähti tossa. Johtuuko siitä, että olisi ollut kierre tuossa liikkeessä? Just menin se sanoa, että se voi olla siitä, kun siinä oli kierre, niin se voi... Ja tuo oli valmiina kiinni periaatteessa tuo... Kato, ottaa, se voisi olla... Ota kokonaan tuot tänne sillä, että Onko meillä tulppaa avain? ei oo, pitää lähteä hakemaan. Joo. Ne pitää... No niin, ja koulutus keskeytyy Kvarnströmin ansiokkaan Älä tee näin -osion ansiosta. Ei oo naru kiinni, niin se on... Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Pikkasen märkä olla ja märkä fiilis. Muuten ihan okei. Mä tässä autolla kai. Käykää hakemassa. Hienoa. Maakuntakomppania kiittää, kun Martta taistelee Kvarnströmiä.